Olemme siis kutsuneet teidät tänne tänä iltana kuulemaan jotakin salaperäisistä ilmiöistä taivaalla. Tuollaiset merkilliset, usein aivan käsittämättömät ja selittämättömät ilmiöt ylhäällä taivaalla ovat tulleet melkeinpä jokapäiväisiksi. Minä olen aikojen kuluessa vuosien mittaan sanomalehdistä poiminut eräitä kuvauksia ilmiöistä, joita siellä täällä, lähinnä täällä Pohjolassa, on nähty ja todettu. Luen muutamia esimerkkejä näistä poiminnoista. Tosin tänä iltana ei ole tarkoitus pitää mitään sanomalehtikatsaus, vaan pääasia on nähdä, mitä Raamattu, Jumalan sana, innoitettu sana, tämän kaltaisista asioista puhuu. No niin, muutamia sanomalehtiuutisia. Joukko luotettavia henkilöitä havaitsi kello 3 aikaan yöllä hämmästyttävän ilmiön taivaalla. Vähän ennen auringon nousua ilmestyi nimittäin pohjoiselle taivaalle kullanhohtoinen kaupunki. Kultaisine portteineen, kirkkoineen ja torneineen ja mahtavine siltakaarineen. 4 henkilöä näki ilmiön eri paikkakunnilla. Sitten kerrotaan, kuinka Ahvenanmaan yllä revontulet muodostivat mahtavan punaisen ristin. Kerrotaan, että Föglön yllä Ahvenanmaalla tällainen ilmiö todettiin, ja silminnäkijät kertovat ilmiön olleen erittäin selvän, ja ristiä ympäröi kirkas valohohde. Sitten Etelä-Ruotsissa Lundin kaupungin tienoilla keskellä yötä nähtiin hämmästyttävä ilmiö, ja tämän tapahtuman kertojana on professori Knut Lundmark, tunnettu tähtitieteilijä Ruotsissa ja myöskin Suomessa tuttu nimi. Hän kertoi, kuinka taivaan kannelle ilmestyi kirkas valovyö yöllä. Ja tämä valovyö oli kirkkain taivaan laella, eli senitissä. Ja Lundin tähtitornin vahtimestari Hultsen puolisonsa kanssa näki talojen olevan tällöin punaisen hohtoisia. Ulkona olevat eläimet, kuten koirat, alkoivat vikistä ja ryömivät peloissaan turvaan, mikä minnekin. Sitten uutinen, jonka otsikkona on Elämme suurten ihmeiden aikaa. Hämmästyttävä valoilmiö havaittiin jokin aika sitten Jämtlandissa. Taivaalle ilmestyi pallomainen kappale, jonka keskellä oli 2 tummempaa täplää. Tummat täplät muodostuivat vähitellen suuriksi höyrylaivoiksi, joiden mastot ja savupiiput olivat selvästi havaittavissa. Laivat liikkuivat toisiaan kohden ja törmäsivät toisiinsa vetäytyen sen jälkeen taaksepäin. Tämän jälkeen muuttui idästä päin tullut laiva valtavan lohikäärmeen hahmoksi, jonka ammottavaan kitaan lännestä tuleva laiva solui. Ilmiö kesti 13 minuuttia. Uutinen, joka kertoo pelättävästä näystä Kreikassa. Eräät maanviljelijät Oritsaarin läheisyydessä näkivät heti auringon laskun jälkeen hämmästyksekseen jättiläiskokoisen sotilaan täysissä varusteissa kuvautuvan taivaalla. Ilmiö toistui useina perättäisinä iltoina. Ilmiötä pidettiin ensin joukkosukkestion tohinana,
mutta asiaa tutkittaessa täytyy tapahtumaa pitää todellisena luonnonilmiönä. Erilaisin teorioin on nyttemmin koetettu asiaa selittää. Me voisimme tämän kaltaisten uutisten lukemista jatkaa puoliyöhön asti. Niitä on kertynyt. Tänään tästä sanomalehdet kertovat tällaisista ilmiöistä. Niiden todenperäisyyttä emme voi millään tavalla kontrolloida. Enkä suinkaan mene vastuuseen siitä, että kaikki tämä olisi ollut todellista. Sanomalehdet ovat näin kertoneet. Olen itse lukenut ne lehtien palstoilta. Ja monet ihmiset ovat kyselleet, mitä nämä kaikki tarkoittavat. Ja tietäessään, että olemme sanan palvelijoita, he tiedustelevat, onko Raamatussa mitään tämän kaltaisista asioista kerrottu. Ja ystävät, voin sanoa teille, että suorastaan yllätymme havaitessamme, miten paljon Raamattu kertoo tällaisista asioista. Se on vallan tavatonta, yllättävää. Ensiksikin joka ainut meistä tietää varsin hyvin, että liki 2000 vuotta sitten eräänä yönä nähtiin niin ikään taivaalla hämmästyttävä valoilmiö. Varmasti tuhannet ihmiset näkivät sen, mutta vain jotkut ymmärsivät sen merkityksen. Ja sen valoilmiön opastamina muutamat löysivät maailman vapahtajan, Jumalan pojan, joka oli syntynyt ihmislapsena tähän maailmaan. Se valoilmiö julisti, että mennyt aika, vanha aika oli päättynyt. Uusi aikakausi alkanut. Se valoilmiö julisti, että oli tapahtunut jotakin sellaista, mikä jakaisi koko ihmiskunnan kahteen suureen joukkoon. Tapahtui jotakin, joka jakoi jopa ajanlaskun kahteen osaan. Aikaan ennen Kristuksen syntymää ja aikaan jälkeen Kristuksen syntymän. Mutta tämä vapahtaja Jeesus Kristus, jonka syntymää tuo valoilmiö enteili tai julisti, opetti, että myöskin tämä uusi aikakausi, joka alkoi hänen syntymästään, tulisi päättymään. Tulisi eräänä päivänä hetki, jolloin aika päättyisi ja iankaikkisuus alkaisi. Ja kun mestari vaelsi ympäri kotimaansa kaupungeissa ja kylissä, hän useissa tilaisuuksissa vakuutti, että tälle aikakaudelle tulisi myöskin loppua. Hän puhui paljon niin kutsutusta viimeisestä päivästä. Ja hänen läheiset ystävänsä, joita me kutsumme opetuslapsiksi, kuulivat näitä mestarin sanoja. Ja ne syöpyivät heidän mieleensä. Ja he tiedustelivat useita kertoja, milloin se sitten tapahtuu. Milloin tälle aikakaudelle tulee loppu? Vapahtaja ei nähnyt hyväksi suoraan sanoa, mikä vuosi ja mikä päivä olisi se viimeinen. Mutta hän ilmoitti eräitä tapahtumia, joista hän sanoi, kun te näette nämä, tietäkää, että silloin se on lähellä, oven edessä.
nimittäin se niin kutsuttu viimeinen päivä. Ja on mielenkiintoista panna merkille, mitä tapahtumia vapahtaja mainitsi ensimmäiseksi. Ikään kuin enteiksi siitä, että loppu lähestyisi. Ja kuulkaa, mitä hän sanoo. Luukkaan evankeliumin 21. luvussa, jakeessa 11. Ja taivaalla on oleva peljettäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Siis Jumala tulisi antamaan ensimmäiset viestit lopun lähestymisestä taivaalla. Ja vapahtaja sanoi, siellä nähtäisiin peljettäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että ne ilmiöt, joista sanomalehdet kertovat ja joita ihmiset ovat siellä täällä maailmassa, eri puolilla maailmaa nähneet, ainakin osittain jo ovat näiden vapahtajan sanojen täyttymistä tai liittyvät näihin vapahtajan sanoihin. Mutta Jeesus kertoo lähemmin, minkä luontoisia merkkejä tultaisiin taivaalla näkemään. Avaamme nyt Matteuksen evankeliumin 24. luvun. Siis Matteuksen evankeliumin 24. luvun. Siellä Jeesus sanoo jakeessa 29 näin. Tämä on Luukkaan evankeliumin 21. luku, jae 25. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä. Pankaapa siis merkille näiden ilmiöiden järjestys. Missä ne nähtäisiin vapahtajan sanojen mukaan? Auringossa, kuussa ja tähdissä. Tässä järjestyksessä tulisi taivaalla olemaan peljettäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Auringossa, kuussa ja tähdissä. Ja Jeesus lähemmin kuvailee, minkä luontoisia nämä merkit tulisivat sekä auringossa, kuussa että tähdissä olemaan. Ja nyt me avaamme Matteuksen evankeliumin 24. luvun. Ja siellä jakeessa 29 Jeesus sanoo näin. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa, ja tähdet putoavat taivaalta, ja taivaiden voimat järkkyvät. Siis nyt me olemme jo askeleen pitemmällä. Jeesus sanoi, suuret merkit tultaisiin näkemään auringossa, kuussa ja tähdissä. Ja ne tulisivat olemaan tämän luontoiset, että aurinko pimenee. Nyt me tiedämme, että auringon pimennyksiä on aina tapahtunut. Ja auringon pimennyksistä puhuu ei ainoastaan Raamattu, vaan myöskin kalenteri ja almanakka. Joten meidän on nyt asetettava eräitä vaatimuksia tälle peljettävälle ilmiölle auringossa. Mielisen olla jokin ajanmerkki, jokin viesti taivaan Jumalalta, kaikkivaltialta, luojalta, niin sen auringon pimenemisen täytyy olla jotenkin yliluonnollisen tapahtuman. Sen täytyy olla yllättävän. Sen täytyy olla niin laajakantoisen myöskin, että se jollakin tavalla todella on sitä, mitä vapahtaja sanoo, peljettävä merkki taivaalla. Mitä hän puhuu tähtien putoamisesta, tietenkin me ymmärrämme, että se olisi jonkinlainen meteorisade, sillä eivät hän tähdet, eivät planeetat, eivätkä kiintotähdet mihinkään putoa, vaan ihmiskielessä käytämme tällaista ilmaisua esimerkiksi tähden lento, ja me ymmärrämme sillä vain meteorilentoa. No niin, näin on vapahtaja kuvaillut. Ja me luemme vielä eräitä muitakin
paikkoja. Esimerkiksi apostolien tekojen 2. luvussa. Tämä luku kertoo apostoli Pietarin suuresta herätyssaarnasta helluntai-päivänä. Tämän saarnan vaikutuksesta tuhannet ihmiset saivat piston sydämeensä. Ja he kysyivät, mitä meidän pitää tekemään, että pelastuisimme. Ja tässä huomattavassa hengen voimassa julistetussa saarnassa apostoli Pietari sanoo muun muassa näin. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä. Verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi, ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Ja on tapahtunut, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Siis siinä saarnassa, joka antoi sysäyksen evankelin julistukselle ja voittokululle maailmassa, apostoli Pietari viittasi näihin profeetallisiin sanoihin, jotka Jeesus oli lausunut ja joista myöskin vanhan testamentin profeetat olivat puhuneet, että Herran päivän, sen suuren ja julkisen lähestyessä, Jumala on antava merkit ylhäällä taivaalla. Aurinko pimenee ja kuu muuttuu kokonaan kuin vereksi. Me olemme nyt jo lukeneet useita Raamatun paikkoja. Ja nämä kaikki kertovat peljättävistä ilmiöistä taivaalla, nimenomaan auringossa, kuussa ja tähdissä. Me luemme vielä yhden tekstin. Luen näitä useampia sen vuoksi, että havaitsisimme, miten paljon Raamattu tämän kaltaisista asioista puhuu. Yllättävän paljon. Me emme ole lukeneet vielä ainoatakaan vanhan testamentin tekstiä. Sielläkin niitä on. Jesajan kirjassa, Joelin kirjassa. Nyt me olemme lukeneet Matteuksen evankelmista, Luukkaan evankelmista, apostolien teoista. Nyt me luemme Raamatun viimeisestä kirjasta, ilmestyskirjasta. Siellä 6. luvussa on tämän kaltainen ennustus. Ja minä näin, kuinka karitsa avasi 6. sinetin. Ilmestyskirjassa puhutaan 7 sinetistä, samoin kuin 7 pasunasta. Ja nämä 6 sinettiä, samoin kuin 7 sinettiä ja 7 pasunaa, jakavat siis aikakauden jollakin tavalla 7 vaiheeseen. Ja nyt on kysymys 6. eli viimeistä edellisestä, siis lopun läheisyydestä. Ja Johannes kertoo, ja kun minä näin, kuinka karitsa avasi 6. sinetin, ja tuli suuri maanjäristys, ja aurinko meni mustaksi, niin kuin karvainen säkkipuku, ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi. Ja taivaan tähdet putosivat maahan, niin kuin viikunapuu varistaa raakaleensa, kun suuri tuuli sitä pudistaa. Havaitsemme siis, että eri puolilla Raamattua nämä kuvaukset ovat täsmälleen samanlaisia. Auringossa, kuussa ja tähdissä. Aurinko pimenee yllättäen. Kuu muuttuu kokonaan kuin vereksi. Ja tähdet putoavat taivaalta. Aivan niin kuin hedelmäpuu varistaisi raakaleen myrskytuulen sitä ravistellessa. Milloin näitä merkkejä olisi havaittavissa? Ovatko nämä ilmiöitä, jotka ovat joskus tulevaisuudessa odotettavissa? Vai olisiko mahdollista, että niitä olisi jo nähty? Tämä on varmasti mielenkiintoinen kysymys. Ja ystävät, mitä nyt kerron teille, on sen laatuista, joka henkilökohtaisesti itselleni on merkinnyt tavattoman paljon. Se on lujittanut uskoani Raamatun innoitukseen ja erehtymättömyyteen, Raamatun ihmeelliseen ilmoitukseen. Minä kerron nyt teille asiaa,
asioita, joista esimerkiksi edesmennyt Yhdysvaltain presidentti John Kennedy ollessaan vaalipuhematkalla ennen presidentiksi valitsemistaan puhui ja kertoi. Niin, milloin olisi näitä havaittavissa? Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumin 24. luvun mukaan, että kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenisi. Jeesus puhuu jostakin suuresta ahdistuksesta, josta Raamattu useissa muissakin teksteissä kertoo. Jeesus sanoo, että tulee vielä aika, jolloin jokainen, joka teidät tappaa, luulee tekevänsä uhripalveluksen Jumalalle. Hän kertoi, kuinka heitä eroitetaan synagogasta, kuinka heitä heitetään vankeuteen, vedetään oikeuden eteen ja surmataan aivan kuin teuraseläimiä. Eikä meidän tarvitse muuta kuin perehtyä vähän lähemmin historian kulkuun. Niin tiedämme, miten jo kirkkohistorian lehdillä avautuu meille pöyristyttäviä näkymiä. Ahdistuksen ajasta, jonka kaltaista tuskin koskaan Jumalan kansalla aikaisemmin on ollut. Ja historia kuvaa sitä aikaa ja kutsuu sitä aikaa pimeäksi ajaksi, pimeäksi keskiajaksi. Silloin kidutuspenkit olivat käytössä, polttoroviot sauhusivat. Silloin ihmislihasta yritettiin ottaa irti kaikki mahdollinen tuska ja kipu. Ja mikä oli se rikos, josta näin hirvittävällä tavalla rangaistiin? Rikoksena oli niin kutsuttu kerettiläisyys. Rikoksena saattoi olla vain se, että ihminen luki Raamattua, säilytti sitä kodissa, opetti sitä perheelle. Monta järkyttävää näytelmää silloin esitettiin. Perheet hajoitettiin, kodit poltettiin. Joka säästyi silloin surmalta, sai paeta kuin villi eläin vuoristoon, metsiin, synkkiin metsiin, etsiä pakopaikkoja luolista. Ja vapahtaja sanoo, ellei niitä päiviä lyhennettäisi, ei yksikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Kirkkohistoria kertoo, että niitä ahdistuksen aikoja lyhennettiin. Puhkesi uskon puhdistus 16. vuosisadalla. Ja nuo vainojat, inkvisiittorit, jesuitat, jotka Paavin siunaus mukanaan riehuivat ja hävittivät ja vainosivat toisin ajattelevia uskovia, joiden pahimpana rikoksena oli Raamatun säilyttäminen ja lukeminen. Uskon puhdistus alkoi ja nämä vainojat saivat muuta ajateltavaa. Vainot vähitellen tyrehtyivät. Ja 1770-luvulla tiedetään viimeinen polttorovio sytytetyn Euroopassa. Ja vapahtaja sanoo, kohta sen ahdistuksen jälkeen nähtäisiin ensimmäinen merkki taivaalla. Aurinko pimenisi, eikä kuu antaisi valonsa. Siis tuon auringon pimennys ei saa olla millään tavalla luonnollisen ilmiön. Se täytyy olla yliluonnollinen. Mieli täyttää Raamatun ennustusta. Ja nyt minä kerron teille jotakin, joka on nykyajan ihmiseltä jo vaipunut sinne unohdettujen aikakirjojen tomuisille lehdille, mutta joka kauan säilyi ihmisten mielissä
valtavana järkyttävänä viestinä kaikkivaltialta Jumalalta. Tapahtuma, josta, niin kuin mainitsin, edesmennyt presidentti Kennedy vaalimatkallaan puhui. Se tapahtui toukokuussa 19. päivänä 1780. Siis vain muutama vuosi sen jälkeen, kun Euroopassa viimeinen julkinen teloitus polttoroviolla suoritettiin, siis uskon vain. Aamupäivällä toukokuun 19. päivänä oli aurinkoista ja kirkasta. Taivas oli pilvetön, mutta kello 10 tienoissa aamupäivällä alkoi yhtäkkiä tuntua kuin aurinko jollakin tavalla sammuisi. Alkoi hämärtää. Ihmiset katselivat taivaalle, ei pilven hattaraakaan, mutta valo on katoamassa. Vähitellen oli yön pimeys niin, että valot täytyi sytyttää kaikkialla. Työt pysähtyivät kaikkialla. Lapset tulivat kouluista koteihin, karja ammuen ja mylvien laitumelta kotiveräjälle. Linnut vaikenivat niin kuin iltaisin vaikenevat. Ihmisiä alkoi kertyä pihamaille ja maanteille. Kaikkien katseet olivat luodut tummenevalle taivaalle, jossa keskellä keväistä pilvetöntä taivasta tuikkivat öiset tähdet. Jostakin kantautui huuto, tuomion päivä on tullut. Ja tämä huuto alkoi kiiriä paikasta toiseen. Ihmiset lankesivat polvilleen pihamailla ja maanteille, ristivät kätensä ja alkoivat rukoilla armoa kaikkivaltialta Jumalalta, sillä joka hetki uskottiin taivaiden avautuvan ja viimeisen pasunan kajahtavan ja Luojan kutsuvan elävät ja kuolleet tilintekoon. Vuonna 1780 toukokuun 19. päivänä ihmiskunta eli vakavassa tuomion tunnelmissa. Kirkkojen kellot alkoivat kumahdella. Ihmisiä virtasi temppeleihin. Sanan palvelija avasi kirjoituksia ja luki. Ja on tapahtuva, sanoi Herra, viimeisinä päivinä aurinko pimenee ja kuu muuttuu kokonaan kuin vereksi, ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja peljettävä. Mutta on tapahtuva, että jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, se pelastuu. No niin, presidentti Kennedy vaalimatkallaan ollessaan viittasi tähän tapahtumaan. Ja hän kertoi, kuinka Kentuckyn valtion lakia säätävä komitea piti juuri silloin istuntoansa, kun keskellä päivää tuli yön pimeys. Ja sellainen hämminki syntyi siinä komitean istunnossa, että joku jäsenistä vakavana huomautti, on ehkä tuomion päivä tullut, ja ehdotti kokouksen keskeyttämistä. Mutta puheenjohtaja malttoi mielensä ja sanoi, jos tuomion päivä on tullut, kohdatkoon meidän Herramme meidät täällä täyttämässä velvollisuuttamme. Tuokaa kynttilä, sytyttäkää valo, me jatkamme työtämme. Tämän kertoi presidentti Kennedy viitaten tuohon toukokuun pimeään päivään 1780. Ja se on mennyt ihmiskunnan aikakirjoihin selittämättömänä ilmiönä. Syystä, että tämä auringon pimennys tapahtui täyden kuun aikana. Ja luonnonlakien mukaan täyden kuun aikana on mahdotonta tapahtua luonnollista auringonpimennystä, koska auringonpimennyshän luonnon mukaan, järjestyksen mukaan johtuu siitä, että kuun varjo lankeaa maan päälle.
mutta se ei koskaan voi tapahtua täydenkuun aikana. Siis vaikka oli täydenkuun aika, niin keskellä päivää tuli yön pimeys. Ja tiedättekö, seuraava yö oli sysimusta. Kuu ei antanut valoansa. Silminnäkijät kertovat ja kuvailevat, että vaikka piti valkoista paperia kädessään silmiensä edessä, se oli yhtä näkymätön kuin hiili, musta hiili. Täydenkuun aika. Mutta kuu tuli tosin näkyviin ajoittain sinä yönä, mutta se oli väriltään veripunainen. Se oli väriltään veripunainen. Seuraava ilmiö, josta Jeesus ja apostolit ja profeetat kertovat, oli, että taivaan tähdet putoaisivat maahan niin kuin viikunapuu varistaisi raakaleensa suuren myrskytuulen sitä ravistellessa. Sitä merkkiä saatiin odottaa noin 50 vuotta auringon pimennyksen jälkeen. Nimittäin marraskuussa 1833, marraskuun 13. päivänä, nähtiin sellainen meteorisade, jonka kaltaista ihmiskunta tuskin koskaan sitten maailman luomisen oli nähnyt. Illalla kello 22 tienoissa syttyi keskelle taivaan lakea leijona tähtikuvion tienoilla, aivan kuin mahtava jättiläisraketti. Ja siitä sinkoili kipinöitä. Me kutsuisimme tähtiä. Me tiedämme meteoreja. Yli koko taivaan kannan, hehkuvina kipinöinä. Niin, että taivas oli läpi yön aina aamunkoittoon asti, kuin yhtenä tulimerenä. Ja yhdestä pisteestä taivaan laelta äänettömästi, mutta hohtavina kirkkaina säkeninä sateli noita meteoreja tunti tunnin jälkeen. Ja silminnäkijän kuvaus kuuluu näin. Ne ihmiset, jotka näkivät viimeöisen valoilmiön, näkivät epäilemättä loistavimman taivaallisen ilotulituksen, mitä koskaan sitten maailman luomisen on nähty. Sen päivän, kun Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Ja silminnäkijä kertoo, että sattuvampaa kuvausta ei siitä voitaisi antaa kuin se, minkä me luemme ilmestyskirjassa, jossa profeetta kertoo, että taivaan tähdet putoavat maahan niin kuin viikunapuu varistaa raakaleensa, kun suuri tuuli sitä pudistaa. Ystävät, näiden tapahtumien jälkeen, jokainen meistä tiedämme sen vallan hyvin, on kehitys maailmassa ottanut jättiläisaskeleita. Yhä kiihtyvällä nopeudella seuraa Jeesuksen, apostolien ja profeettojen kertomien tapahtumien sarja maailmassa, meidän ympärillämme, silmiemme nähden. Sodat, levottomuudet, vallankumoukset, kansannousut, maanjäristykset, onnettomuudet. Onnettomuudet maalla, merellä, ilmassa, nälkää, tulta, verta, ristiriidat työn ja pääoman välillä, rikollisuus, ulkokullaisuus ja niin edelleen ja niin edelleen. Tapahtuma tapahtuman jälkeen vyöryy valtavalla nopeudella panoraaman tavoin silmiemme edessä. Tapahtumia, joista profeetat ovat kertoneet ja kuvailleet. Tämä kaikki julistaa meille Raamatun juhlallisinta sanomaa, sen mitä Jeesus sanoissaan alleviivasi. Kun nämä alkavat tapahtua, tietäkää, että se on lähellä, oven edessä. Koetusaika lähenee loppuansa. Etsikkoaika pian päättyy. Ei ole siis ihme, jos ajattelevat henkilöt, esimerkiksi Tukholman piispa sanoi puheessaan, olemme maailman historian suurimman mullistuksen edessä. Ja jokainen ihminen tässäkin salissa tietää sen,
että me olemme maailman historian suurimpien mullistuksien edessä. Ystävät, Raamattu puhuu kaikkiaan 5 erilaisesta valtavasta ilmiöstä taivaalla. Me toteamme nyt, että 3 on jo menneisyydessä. Auringon pimennys on tapahtunut tavalla, joka on herättänyt ihmisissä pelkoa ja levottomuutta, aavistusta suuresta tuomiopäivästä. Kuu on muuttunut kuin vereksi ihmisten nähdä. Ja taivaan tähdet, meteorit ovat todella pudonneet sellaisella tavalla, että ei luomispäivän jälkeen ole moista taivaallista ilotulitusta nähty. Ja nyt Raamattu kertoo vielä 2 muusta valtavasta, peljettävästä näystä taivaalla. Niitä ei vielä ole nähty. Ne ovat vielä edessäpäin. Mutta maailman tilanne on sellainen, että nekin voivat tapahtua milloin tahansa. Minä luen nyt Raamatun kuvauksen niistä. Haluatteko kuulla, mitkä ne ovat ja minkä luontoisia ne ovat? Ensimmäinen kuvaus siitä, tai tarkin kuvaus siitä, on Raamatun viimeisessä kirjassa, eli ilmestyskirjassa. Yhteyden vuoksi luen edellisen jakeen, jossa kerrottiin näistä edellä kerrotuista tapahtumista. Ja minä näin, kuinka Karitsa avasi 6. sinetin, ja tuli suuri maanjäristys. Ja aurinko meni mustaksi niin kuin karvainen säkkipuku, ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi. Ja taivaan tähdet putosivat maahan niin kuin viikuna puu varistaa raakaleensa, kun suuri tuuli sitä pudistaa. Ja sitten, ja taivas väistyi pois, niin kuin kirja, joka kääritään kokoon. Ja kaikki vuoret ja saaret siirtyivät sijoiltansa. Siinä on seuraava taivaalla nähtävä ilmiö. Taivas väistyisi pois niin kuin kirja, joka kääritään kokoon. Meidän on nyt vaikea tätä selittää sen vuoksi, että se on tulevaisuuden tapahtuma. Tätä ei vielä ole esiintynyt. Sen vuoksi meidän kuvauksemme on varmasti puutteellinen ja vajavainen. Mutta jotakin me voimme siitä aavistella. Ensinnäkin sitä verrataan kirjakäärön kokoamiseen. Vapahtajan ja Raamatun kirjoittamisen aikaan kirjathan eivät olleet tämän muotoisia kuin meidän kirjamme nykyään. Vaan ne olivat pikemminkin tällaisia, huomattavasti pitempiä. Suunnilleen tämän levyisiä, mutta saattoivat olla 20 metriä pitkiä. Ja kun ne koottiin, ne pantiin tällä tavalla rullalle. Tämä oli suljettu kirja, tällainen käärö. Ja kun se avattiin, niin se levitettiin tällä tavalla. Nyt se on avattu kirja. Ja sitten suljettiin käärimällä kokoon. Nyt tämän ottaa profeetta vertauskuvaksi siis seuraavasta ilmiöstä taivaalla. Kuvitelkaamme, että minulla olisi tällainen, sanokaamme jäykästä paperista oleva levy tai liuska. Se paperi olisi ollut koossa tähän tapaan. Kotvan aikaa. Ja sitten minä pingoin levitän sen avoimeksi. Jos sitten joku toinen tulisi ja terävällä veitsellä yhtäkkiä viiltäisi tuosta keskeltä sen poikki, niin me tajuamme, mitä tapahtuisi. Muodostuisi aukko ja nämä 2 päätä alkaisivat kumpikin kääriytyä rullalle kumpikin tahollensa, eikö niin? Sehän siinä tapahtuisi. Ja jotakin tämän tapaista näki Johannes siis tapahtuvan viimeisinä päivinä. Tänään maailman historian suurena kohtalon hetkenä. Että taivas väistyisi pois niin kuin kirja, joka kääritään koko. Mitä hän mahtoi tällä tarkoittaa? Ne ihmiset täällä maan päällä
olemme jollakin tavalla ikään kuin ilmakehän vankeja. Me kuljemme maan päällä ikään kuin meren pohjassa. Meidän yllämme on ilmakehä, joka lienee noin 200 kilometriä vahva. Ja tässä ilmakehässä, joka meitä verhoaa, ympäröi kaikkialla, on aina, kirkkaimmallakin säällä, siinä on aina tomua ja savua ja vesihöyryä. Ja nykyaikana enemmän kuin koskaan ennen. Puhutaan ilman saastumisesta. Ja tiedemiehet valittavat sitä, että tämän ilmakehän ja siinä olevan tomun ja savun ja höyryn vuoksi emme näe avaruuteenkaan niin kuin meillä muutoin saattaisi olla mahdollisuuksia. Ja sanovat, on suorastaan ihme, että jotakin avaruudesta saatamme nähdä tuon 200 kilometrin vahvuisen ilmakehän läpi ja kaiken sen saasteen läpi. Emme me tosin paljon näe. Me näemme tuikkivia tähtiä, eikä niiden lukumäärä ole paljalle silmällä katsottuna kuin 2000 kappaletta. Se on vähän. Ja ne, jotka me näemme, tuikkivat vähäisellä pienoisella valolla. Mutta nyt tiedemiehet kertovat, jos ilmakehässä oleva saaste, tomu, savu ja vesi, hiukkaset, höyry saataisiin jollakin tavoin poistetuksi, niin me hämmästyisimme sitä muutosta, joka tapahtuisi välittömästi. Ensinnäkin me näkisimme tuhansia ja tuhansia ja jälleen tuhansia tähtiä sielläkin, missä nyt silmä ei erota ainoatakaan, muuta kuin pelkkää tyhjyyttä ja pimeyttä. Ja tähtien valo ei olisi tuiketta, vaan ne olisivat moninkertaistaneet valovoimansa. Niin, että tuntuisi siltä, kuin yhtäkkiä tämä maapallo temmattaisiin keskelle loistavia taivaallisia valonlähteitä, tähtitarhoja. Näin kertovat tiedemiehet. Tämä tapahtuisi, jos vain ilmakehässä oleva saaste voitaisiin jollakin tavalla poistaa. Nyt Raamattu näyttää todella edellyttävän sitä, että seuraava ilmiö taivaalla tulisi olemaan sen luontoista, että ilmassa oleva höyry, savu ja tomu tavalla tai toisella väistyy. Ja maapallo, ihmiskunta, saa vaikutelman ikään kuin olisimme keskellä taivaallisia loistavia tähtitarroja. Ystävät, luonto tottelee luojaansa. Vaikka ihmiset kapinoivat Jumalaa vastaan, niin luonto tottelee. Kun Jumala sanoo, se tapahtuu. Ja kun hän käskee, se on tehty. Ja hebrealaiskirjeessä apostoli sanoo, Jumalan vannomalla vannoneen vielä kerran minä järkytän maan, jopa taivaan. Vielä kerran, sanoo apostoli. Hän on aikaisemmin järkyttänyt tätä maata, jopa taivastakin. Ja milloin se tapahtui apostolin sanojen mukaan? Kerran aikaisemmin. Se tapahtui silloin, kun elämän Herra ristille naulittiin. Silloin, kun Jumalan poika kuolevana vapahtajana antoi henkensä ja hänen päänsä vaipui hänen rintaansa vasten. Kun kuoleva vapahtaja ristiltä huudahti, se on täytetty. Silloin järkkyi maa, jopa taivaskin. Kalliot halkesivat, haudat aukenivat. Temppelin esirippu repesi ylhäältä alas asti kahtia. Ja taivas pimeni, aurinko sammui. Luonnon voimat järkkyivät, maa järisi. Kun kuoleva vapahtaja sanoi, se on täytetty. Ja ilmestyskirjan näkijä
joka kertoo tästä valoilmiöstä, että taivas väistyy pois niin kuin kirjakärry, joka kääritään kokoon, kertoi, että hän kuuli temppelistä äänen. Se oli hänelle tuttu ääni. Hän oli kuullut sen aikaisemmin. Hän oli kuullut ne samat sanat aikaisemmin. Hän kuuli ne Golgatalla. Ja mitä se ääni sanoi? Se on täytetty. Kun kirkastettu Jumalan poika, hän joka istuu voiman oikealla puolella taivaassa, hän joka on elon Herra, hän joka on lähettänyt palvelijansa kylvämään Jumalan sanan siementä kuin peltomies maailman elovainioille peltosarkaan. Kun hän näkee, että se työ on päätetty, kun hän näkee, että pelastettujen luku on täysi, kun hän näkee, että synnin mitta on myöskin täysi, silloin on tullut hetki kirkastetun Jumalan pojan sanoa jälleen 3 sanaa. Se on täytetty. Ja nuo sanat kiirivät sieltä kirkkauden valtaistuimelta avaruuksien läpi tähän maahan, johon hänen huomionsa on kohdistunut. Ja silloin järkyy maa, jopa taivaskin. Ja taivaat väistyvät pois niin kuin kirjakääry, joka kääritään kokoon. Silloin luojan käskystä saastepilvet, mitä ne sitten ovatkin, alkavat vyöryä niin kuin kirjakääry, joka kääritään kokoon. Ja ihmiset mykän hämmästyksen vallassa seisovat katse ylös luotuina. Ja silloin jumalattomuuden suomut putoavat joka ainoan ihmisen silmistä. Ja silloin Psalmista 19 sanat täyttyvät. Taivaat julistavat Jumalan kunniaa tavalla, jota emme koskaan aikaisemmin ole kuulleet ja nähneet. Silloin eivät enää tähdet tuiki. Niiden valovoima on moninkertaistunut. Ihmeellisiä valolähteitä sielläkin, missä nyt ihminen näkee vain tyhjyyttä ja pimeyttä. Silloin on näyttämö vaihtumassa. Maailma, joka on niin tärkeä meille ihmisille, jossa me olemme niin lujasti kiinni, alkaa silloin menettää merkityksensä. Ja Jumalan valtakunta, jota me niin harvoin muistamme ja ajattelemme, alkaa tulla pelottavan todelliseksi. Ja me ihmiset, jotka olemme täällä aina puhuneet ja olleet äänissä ja antaneet luojan vaieta, vaikka hän on yrittänyt meille puhua sen monet kerrat, silloin vaikenemme totisesti me ja luoja puhuu. Ja ystävät, silloin kokoontuu maailman historian suurin rukouskokous. Se on jumalattomien ihmisten rukouskokous. He eivät ole uskoneet rukouksen merkitykseen. He ovat tuskin lausuneet pöytäsiunausta. Vielä vähemmän iltarukousta. Vielä vähemmän pyytäneet aamulla Jumalan johdatusta ja siunausta päivän työhön. Mutta silloin he rukoilevat. Sillä Johannes näki, kun taivas väistyi pois niin kuin kirjakääry, joka kääritään kokoon. Kaikki vuoret ja saaret siirtyivät sijoiltaan. Ja silloin hän näki, kuinka maan kuninkaat ja ylimykset ja sotapäälliköt ja rikkaat ja väkevät ja kaikki orjat ja vapaat kätkeytyvät vuorten luoliin ja rotkoihin. Me voisimme tämän lausua aivan nykyaikaisellakin kielellä. Johannes käytti oman aikansa kieltä ja oman aikansa termejä. Mutta jos me sanomme sen nykyaikaisin termein, niin se kuuluisi näin. Kaikki kuninkaat ja presidentit ja pääministerit ja sotapäälliköt ja kaikki kapitalistit ja kaikki huippu-urheilijat ja kaikki
Työläiset ja kaikki porvarit kätkeytyvät vuorten luoliin ja rotkoihin. Ja he sanovat vuorille ja kallioille, kaatukaa meidän päällemme ja kätkekää meidät valtaistumalla istujan vihalla. Ja Karitsan kasvoilta, sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut, ja kuka voi kestää. Sillä ystävät, tuo taivaiden häiritsevä verho väistyy pois. Ei sen tähden, että ihmiset saisivat ihailla tähtitarhoja, vaan 5. ja viimeinen taivaalla nähtävä ilmiö on silloin esiintymässä. Ja mikä se on? Viimeinen ja 5. Jeesus kuvailee sitä seuraavin sanoin. Siis me avaamme jälleen Matteuksen evankeliumin, luku 24. Ja yhteyden vuoksi luen jälleen edellisen jakeen, että näkisimme näiden tapahtumien liittyvän rengasrenkaalta toisiinsa. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla. Se on viimeinen ja 5. ilmiö taivaalla. Kun ihmiset seisovat mykän hämmästyksen vallassa, katse luotuna ylös korkeuteen, katsellen taivaiden valtavaa valoloistoa ja ihanuutta, niin siellä tähtitarhojen keskellä jossakin he näkevät yllättäen uuden valoilmiön. Aluksi se on pieni ja vähäinen, mutta heidän huomionsa kiintyy siihen. Se paisuu, sen valovoima kasvaa. Vähitellen tähdet aivan kuin sammuisivat sen rinnalla. Ja nyt he alkavat kuulla jo serafien laulua. Enkelkuorojen ylistysveisuuta. Hoosiannaa, hoosiannaa, kiitetty olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hoosiannaa. Ja tuo valoilmiö tulee yhä lähemmäksi ja lähemmäksi. Ja hetken kuluttua ihmiset näkevät Jeesuksen, hyljätyn maailman vapahtajan, vain harvojen kaipaaman ja rakastaman, tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja kaikki enkelit hänen kanssaan. Ja silloin hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa, ja he kokoavat hänen valittunsa 4 ilmalta taivasten ääristä hamaan toiseen ääreen. Se on maailman elonleikko. Se on maailman sadon korjaamista. Se on Jumalan työn päättymistä. Sitä Jumalan sanaa on kylvetty tässä maailmassa. Aina apostolien päivistä lähtien. Rukoillen on työtä tehty. Kyyneliä on vuodatettu. On koettu vastustusta ja vihaa ja vainoa. Mutta on myöskin koettu ihania herätyksen aikoja, kuinka Jumala on siunannut kylvetyn sanan vaikutusta. Siunannut sitä herätyksellä. Sieluja on kääntynyt. Miehiä ja naisia on uudesti syntynyt. Nimiä on kirjoitettu elämän kirjaan. Vuosisatoja on työtä tehty. Sukupolvet ovat vaihtuneet. Uusia ihmisiä on syntynyt. Heillekin on julistettu sanaa. Ja niin on pelastettujen luku vähitellen täyttynyt, kunnes elämän kirja suljetaan lopullisesti. Ja Jeesus Kristus, elon Herra, tulee ja korjaa maan sadon. Ja tätä on Jeesus puhunut julistaessaan evankeliumia täällä maailmassa. Tämä kiinnosti hänen seuraajansa ja he kysyivät, mestari, sano meille, milloin se tapahtuu. Ja mikä on sinun tulemisesi ja maailman lopun merkki? Ja Jeesus sanoi, ja on näkyvä peljettäviä ilmiöitä taivaalla, auringossa, kuussa ja tähdissä.
Ja kun te näette tämän kaiken, tietäkää, että se on lähellä, oven edessä. Ja rakkaat ystävät, me olemme nyt tämän vakavan totuuden edessä, että 6. sinetin valtavat tapahtumat, niistä on jo 3 takanapäin. 5. 4. ja 5. Taivaiden väistyminen ja ihmisen pojan merkki taivaalla voivat näkyä milloin tahansa. Jumala yksin tietää, mikä on se päivä. Mutta Herra on sanonut meille, valvokaa, sillä hetkenä jona ette aavista, ihmisen poika tulee. Me kiitämme sinua, armorikas Jumalamme, että olet pyhässä ja kalliissa sanassasi kertonut meille tulevia asioita. Kiitos, että teet sen sitä varten, että me havahtuisimme leväperäisyydestämme ja välinpitämättömyydestämme ja ottaisimme Jeesuksen sanoista vaarin, etsisimme Jumalan valtakuntaa. Oi Herra, sua, että sinun pyhä henkesi saisi tehdä tänäkin iltana ja tänä hetkenä sanan meille selväksi ja vakavaksi. Auta, että me hiljentyisimme sinun edessäsi kuulemaan kehoittavaa, varoittavaa ääntäsi. Kiitos, että tahdot antaa meille syntimme ja erehdyksemme anteeksi. Ja me rukoilemme, anna meille rauha ja lepo vapahtajamme Jeesuksen ristin juurella. Tämä on harras rukouksemme ja me kiitämme sinua Jeesuksen nimessä. Aamen.